Tänään olisi tarkoitus kalastaa taimenta ja rannalta. Mä oon tässä Suomenlahdella. Avomeri on tuolla, sisäsaaristo on tuolla, eli tää on tässä avomeren reunalla oleva tämmönen kivikkoinen, loivasti mataleneva ranta on tässä saaressa ja paljon kiviä. En ole ennen käynyt tässä saaressa, mutta katsotaan mitä löytyykö tästä. Mutta hyvältä näyttää. Vesi oli kirkasta ja katsoin kun veneellä tulin tänne, että tuossa oli paljon rakkolevä puskia ja oli hiekkapohjaa ja mä uskon, että tuossa voisi taimen viihtyä. Katsotaan miten käy. Tältä mun mielestä näyttää hyvä taimenranta. Okei, tuulta voisi olla vähän enemmän, mutta se on kumminkin oikeasta suunnasta nyt. Ja mitä mä veneellä tulin, niin semmonen 1,5–2 metrin vesialue jatkui tuosta rannasta semmonen ainakin 50 metriä. Tuommoiset isot kivet ja siellä seassa rakkolevä, niin se houkuttelee taimenta rantaan. Okei, lähdetään katsomaan miten tää taimen olisi nyt syönnillä. Koukut on just erotettu, ne oli aika tylsät. Nyt ne on taas terävät. Ja mennään tähän rantakiville. Tavaroa, tuossa on tommoinen tumma osa noista kivistä, niin se on tosi liukas, että tulee äkkiä kaatuu, jos astuu semmoisen päälle. Yleensä kalastuksen aluksi mä testaan, että tuo jarru on sopivan tiukalla. Eli taimenta kun kalastaa, niin se ei saa olla niinku lukossa se jarru tai tosi tiukalla niinku hauen kanssa, vaan mun mielestä on olennaista, että sitä tulee suht kevyesti kun sitä vetää. Ja johtuen siitä, että se kala jää kiinni, niin se alkaa yleensä tempomaan saman tien ja jos ei se saa yhtään siimaa ulos, niin se voi olla, että se koukku lähtee sen huulesta irti. Ja toinen olennainen asia mun mielestä rantakalastuksessa on se, että ei lähdetä niin suin päin kahlaamaan, koska kalat voi olla ihan lähellä tässä rannassa. Ja tämä pätee myös koskikalastuksessa ja siitä mä oon sen oppinutkin, että kun saavutaan rantaan, niin ensin kalastetaan se lähitie. No okei, tässä nyt on joku muutama metri tai 10–20 senttiä vettä, ettei se kala tossa ole, mutta tarkoittaa sitä, että ei niin suin päin lähdetä kahlaamaan tuonne eteen, koska se kala voi olla tuossa ihan 10 metrin päässä ja ottaa siitä kiinni, että jos me kahlattaisiin tuohon veteen, niin se saattaa lähteä karkuun siitä. Okei, no tänään mulla on... Täällä olisi voinut olla ihan hyvä, mä en tässä ole ennen käynytkään tässä paikassa, niin täällä olisi kahluvehkeet voineet olla hyvät, että olisi päässyt kahlaamaan jonkun verran eteenpäin sit kun on tää lähialue kalastettu, mutta tänään mä heitin tämmösen ursuitin puvun päälle, missä on sit saappaat, että mä en viitti kastella niitä. Eli tää on tämmönen sukkamalli. Ja laittuu tavalliset saappaat siihen, että sitten saappaaseen menee vettä. En viitti kastella, mutta tääkin on ollut ihan hyväksi todettu, että heitetään vaan pitkälle ja kalastetaan kuivia jaloja. Eli tämmöisessä matalassa vedessä kalastan sillä lailla, että yritän seurata koko ajan sitä uistinta ja heitellä kivien viereen ja yritän katsoa, että se menee ohittaa ne rannan läheisyydessä olevat kivet, ettei sinne jää levää kiinni. Ylipäätäänkin kalastuksessa niin siinä on olennaista, että jos vaan vesi on sen verran kirkasta, niin
niin yrittää seuraa, että mihinkä se uistin lentää ja sitten mahdollisesti, jos se vesi tosiaan on kirkasta, niin seurata sitä uistinta. Erityisesti rannalta kalastuksessa on olennaista, että pystyy väistelemään sitten ne kivet, mitä tuossa lähellä rantaviivaa on. Ja semmonen vinkki vielä, että jos vesi on tai kalastaa tämmöisessä matalassa paikassa, niin vapaa kannattaa pitää tällä yläasennossa. Silloin se uistin ui lähellä sitä pintakalvoa. Mun oma tekniikka tässä meritaimenen kalastuksessa on se, että tämä uittotekniikka on se, että mä heitän sen tuonne pitkälle. Mä en anna sen vajota, vaan mä lähden kelaamaan sitä saman tien. Kelaan rauhallisesti. Jotkut uistimet on sillä lailla, että jos niitä lähtee kelaa tällä, niin tosi nopeasti ne tulee pintaan tai ne alkaa pyöriä. Kelaan rauhallisesti. Tällä uistinmallille toimii hyvin tämä rauhallinen kelaus. Sitten mä pysäytän välillä, jatkan kelausta, pysäytän, jatkan kelausta ja välillä voi vähän nykästä. Okei, tää menee niin lähellä veden pintaa, että jos mä nykäsen sitä, niin se nousee pintaan tai hyppää tai nousee pintaan kokonaan ja se ei välttämättä ole hyvä juttu. Mutta suurin osa näistä kaloista, mitkä tarraa kiinni tai taimenista, niin se ottaa tässä vaiheessa. Eli se uistin on pysähtynyt. Välillä voi kiihdyttää kelausta pikkusen ja sitten palata takaisin siihen normaaliin kelaukseen. Eli kelaus, pysäytys, kelaus, pysäytys. Välillä voi vähän nykäistä. Kelaus, pysäytys. Jokaisella uistimella on oikeastaan se oma sopiva kelausnopeutensa, että joitakin uistimia voi kelaa vähän nopeammin ja joitain hiljempaa. Että voi vähän harjoitella sitä ja katsoa, että milloin se uisti noin kauniisti siinä vedessä, niin se on sitten se oikea kelausnopeus. Useimmiten en pidä rannalla kalastuksessa haavia mukana, vaan yritän rantauttaa sen kalan sitten sillä lailla, että kahlaan tuohon matalaan rantaveteen sen mitä pystyy, että jos on saappaat jalassa, niin kovin pitkällähän silloin ei pysty. Ja yritän uittaa semmoiseen matalaan koloon, mistä saa napattua sitten ylös. Semmoisen ison haavin kantaminen, niin se on aika lailla hankalaa. Tietysti semmoinen pieni perhohaavi, mikä kulkee selässä, niin se on ihan hyvä olisi pitää mukana. Mutta jos tulee kala ja se karkaa tuossa rannassa, niin sitten se karkaa. Että sille ei voi mitään. Monesti ne kalat, mitä saa tuohon matalaan, niin ne tulee kyllä ylös. Että suurin osa niistä karkuutuksista tapahtuu ensimmäisen 5 sekunnin aikana ja useimmiten silloin, kun se kala hyppää ja pääsee ravistelemaan sen koukun irti. No nyt siellä kävi jo ensimmäinen kala pyörähtämässä, mutta tää on tää mun suosikkiväri, mutta se ei ottanut sitä suuhunsa vaan, että niin kuin näkyy, niin tuossa on tyyntä. Ja mä näen, että siihen uistimen ympärille tuli iso pyörä, mikä tarkoittaa, että siinä kävi kala kokeilemassa sitä. Ja mä heitin sinne pari heittoa lisää, mutta se ei reagoinut enää siihen. Eli mä vaihan väriä, katsotaan mitä se sanoo siitä. Tai tämmöisestä toisen värisestä. Tässä on toinen tämmönen mun suosikkiväri. Ja tää on ihan toisen näköinen kuin tämä toinen, niin katsotaan, että ottaisiko se tähän kiinni. Katsotaan, ottaisiko se. Tietysti sillähän on evät, että se on ehtinyt jo vaihtaa maisemia jo ihan vaikka olisikin 50 tai 100 metrin päässä, mutta koitetaan, jos se olisi jäänyt pyörimään siihen.
Joskus ne seuraa tuohon ihan rantaveteen asti ja pyörähtää hienosti, mutta eivät vaan ota kiinni. Kun kelaa vähän nopeammin, sitten pysäytys, nopeata kelausta, pysäytystä. Sitä voi koittaa, että jos siihen näkee tosiaan, että siinä on semmoinen pyörähdys käynyt sen uistimen ympärillä, niin aloittaa aktiivisen uittamisen, että kelaa nopeasti, hitaasti, nopeasti, hitaasti. No niin, siellä se otti, mutta ei jäänyt kiinni. No niin, siellä on kala perässä. Mä näin, että siellä hyppäsi taimen ilmaan ja heitin sinne, se pyörähti saman tien tähän uistimeen. Tai ei huolina. No nyt otti. Ei ole kovin iso, mutta taimen kumminkin. Se mikä hyppäsi näytti isommalta. Se on alamittainen. Vaihoin takaisin siihen pinkin väriseen ja heti näköjään otti. Päästään tämä takaisin. Tommonen. Tästä muuten näkee, piti sanoa, että jos sillä on rasvaiva tallessa, niin se on semmonen istutettu kala. Eli silloin jos se on yli 60 sentin, niin sen voi ottaa, mutta toi oli noin muuten niin pieni, että sitä ei ole saanut ottaa. Mutta mä luulen, että siinä on parvi, koska se mikä hyppäsi siinä näytti paljon isommalta. Tuolla siis ei ollut rasvaiva. Mutta hieno kala jo loppujen lopuksi. Komean loikan teki ilmaan tosiaan koko kala ja heitin viereen. Se otti heti, joku kävi pyörähtämässä, mutta se ei jäänyt kiinni. Kelasin sitten 10 metriä eteenpäin. Vähän rivakammin pysäytin, niin siinä vaiheessa se otti. Tosiaan mun mielestä se näytti siltä, että se hyppäävä kala, niin se oli isompi. Mutta mahdollisuus, että siinä on parvi, että toi pienempi kala lähti sit seuraamaan ja otti lähellä rantaa. Joskus ne näköjään loikkii tuolla itsestään täällä. Tän tien voi olla, että onko sitten huvikseen ottanut tai huvikseen hypännyt vai oliko siinä sitten joku pikkukala, mitä se sitten tavoitteli. Kalaviljelylaitoksissahan ne hyppii ihan valtoimenaan. Sitten kirjolohia tai lohia tai mitä vaan. Jotkut sanoo, että syynä on se, että siinä tulee siihen kalan nahkaa tulee tommosia loisia ja ne yrittää sitten hyppimällä päästä eroon niistä loisista. Tähän se otti tää luottolusikko, vaikka siinä on vähän halkeamia.
Se etu tässä rantakalastuksessa on, että tulee kalastettua paikat aika tarkkaan. Ja sen mä oon huomannut, että noi taimenet, niin ne menee välillä rantaviivaa pitkin parvissa. Ja sit kun siitä saa yhden ja on ripeä, niin voi saada heti seuraavalla tai sitä seuraavalla heitolla toisen. No venekalastuksessa niin siinä se saattaa olla, että se parvi hajoaa, kun se näkee sen veneen tai se parvi lähtee vaihtamaan aluetta, et etenkin jos se vene valuu sitten se kalan väsytyksen aikana niin siihen lähelle rantaa, niin joskus ne parvet sitten lähtee siitä. Et mä oon huomannut, että rannalta kalastaa, niin ei säikytä niitä kaloja. No, tähän saareen mä tulin veneellä, mutta esimerkiksi pitkin Suomen rannikkoa ja pääkaupunkiseudullakin, niin Helsingin rannikolla on paljon tällaisia paikkoja, mistä voi rannalta kalastaa. Toki siellä on ihmisiä, mutta eihän se haittaa. Et siellä ei semmoista niinku ihan omaa rauhaa ei saa. Ja eikä tarvi omistaa silloin venettä. Voi vaan lähteä kalaan. Vaikka bussilla. Lauttasaareen tai Vuosaareen. Siinä näkyy oikein hyvä tommonen pohja. Tommoista puhdasta rakkolevää ja kiviä ja tässä on aika kirkas vesi. Tää näyttää ihan hyvältä paikalta. Tällaista, kun se jatkuu tonne pidemmälle asti, niin siinä on taimenella on niinku syy tulla siihen rantaan. Et jos se on ihan puhdas kalliopohja tai hiekkapohja, niin siellä ei ole suojapaikkoja ja ei ole ravintoa. Tuolla rakkolevän seassa, niin siellä on kolmipiikkejä ja vesihyönteisiä, semmoisia pieniä katkoja, mitä ne taimenet syö. Oikein hyvän näköinen paikka. Siinä pitää olla joku syy, minkä takia se tulee siihen.